ollaan tultu Kupsen kylään ja täällä on aika pelottava niminen paikka, nimittäin Ruumissuo. Tästä paikasta on tosi paljon olemassa tarinoita ja urbaaneja legendoja ja paikallisten mukaan Ruumissuolle on haudattu sisällissodan aikana ruttoon kuolleita. Sen lisäksi, että tänne on haudattu ruttoon kuolleita, niin tänne on myös tuotu sisällissodan aikana telotettuja ihmisiä. Tähän paikkaan tosiaan liittyy tosi paljon kaikkia tarinoita ja loruja, mitkä on kulkenut sukupolvelta toiselle. Tarinoiden mukaan niin täällä voi kuulla koiran ulvontaa ja me kyllä äsken kuultiin koiran ulvontaa, mutta mä en usko, että se oli välttämättä se koira. Jotenkin, mä en ikinä elämässäni tommoista metsää nähnyt, että sä et näe sitä, mihin ne loppuu. Mä oon itse ensimmäistä kertaa täällä alueella ja jotta mä pystyin tänne tulemaan, niin mun piti totta kai tutustua vähän tähän aiheeseen. Ja monista paikoista mä luinkin, että täällä olisi jotenkin tosi ahdistava ja niin kuin painostava tunnelma, mutta mä en kyllä nyt aisti semmoista. Pelottavasta taustasta huolimatta, niin mun mielestä on tosi kaunis paikka niin kuin käydä katselemassa. Ja onhan se hienoa, että on tämmöisiä urbaaneja legendoja ja tarinoita, jotka elää. Ja onhan se tärkeä osa tämän alueen kulttuuritaustaa. Ootko sä koskaan käynyt täällä ja uskaltaisitko sä tulla tänne?